Moi! Mä ajattelin tänään, että mä kuvaan teille My Dayn. Tänään on siis 24.6. eli lähdetään viettämään juhannusta. Mä oon jo kerennyt päivittää blogia ja syödä aamupalan. Nyt mä oon menossa suihkuun ja sit mä alan pakkailee tavaroita mukaan, mitä mä otan Orimattilaan. Mä menen siis sinne 9 juhlimaan juhannusta ja sit mä palaan kotiin, mutta nyt sinne suihkuun. Joo, äsken vilauttelin teille mun asua, minkä ajattelin laittaa nyt päälle. Tää hame on New Yorkerista, ostin Helsingistä. Kävin hetki sitten ja sit tää paita on vaan joku euron kirpparipaita, että ei sen kummempi vaatetus. Mulla on kukkapannassa on niin kuin vihreitä ja sinistä ja vaaleansinistä ja muuta, niin sitten ajattelin, että tää paita sopisi sen kanssa, niin sit mun asu on vähän sellais sinertävä tai vihertävä sitten tänä juhannuksena. Nyt mä alan kohta meikkaa, tai mä ensin annan mun tukan kuivua ihan itsestään ja kattelen vielä juttuja valmiiksi ja sellaista. Kello on nyt 2:02 ja mä alan syömään. Samalla mä sit katon snappeja ja niin. Sain just meikattua ja pakattua loppuun. Nyt mä oottelen vielä Johannaa. Kun bussit ei enää kulje, niin hän tulee hakea ja sit me lähdetään Orimattilaan. Nyt me saavuttiin tänne Hossun luo ja alettiin väkertämään. Parit purtavat meidän bailuihin. Ollaan nyt tässä Johannan luona laittauduttu ja aloiteltu. Kohta Kati tulee hakemaan meidät niille, johon me sit mennään ennen baaria. Ja en ota kameraa baariin mukaan, joten kuvaan sieltä Katilta vielä jotain. Päätän sit sieltä tän My Dayn, mutta seuraava pätkä on varmasti sieltä. Nyt me saavuttiin Katille ja Katilla on tällainen ihana oma kotitalo ja nämä maisemat on jotenkin niin kesäiset. Heissan heissan! Ollaan oltu jonkin aikaa jo täällä Katilla ja ollaan jossain vaiheessa suuntaamassa baariin, niin mä lopetan tän My Dayn tähän, koska en ota tätä kameraa baariin, ettei käy vahinkoja, joten nähdään taas seuraavassa postauksessa ja se on ciao!